Kove teki vierasottelussa TPS:ää vastaan kaiken, mikä on omissa käsissä, eli tarrasi voitolla kiinni nelostilaan, ja nelostilan kohtalo riippuu sitten huomisesta Eräviikinkien ja TPS:n kohtaamisesta täällä Turussa myöskin. Loppunumerot Turussa KV:lle 5-9. Päävalmentaja Kari Lehtisalo, mikä ottelu ratkaisi? Varmaan se, että meillä oli tänään halu voittaa niitä 1-1 ja sitä kautta sit saatiin se pallohallinta aika pitkälti tänään meille. Ja jotenkin näkyi jo koko tämän päivän tuosta joukkueesta se fiilis, että oli valmis ryhmä hakee sen tarvittavan voiton täältä, mitä sitten nelossijaa silmällä pitäen vaaditaan, että katsotaan sitten huomenna, kuinka se lopullisesti käy. Mutta. Millaiset olivat joukkueiden kuviot tähän otteluun? Millä taktiikoilla lähdettiin? No kyllä me lähdettiin ihan oman pelin kautta rakentamaan tätä peliä taas. Ja niin kuin mä sanoin, se mitä pidemmälle tämä kevät menee, niin sitä tärkeimpiä ne 1-1 tilanteiden voittaminen on. On siellä on sitten joukkue pallolla tai ilman palloa, niin mun mielestä me oltiin tänään se halukkaampi joukkue tuo kentällä ja se vei tämän homman meille. No TPS pelasi ihan samalla tavalla kuin aikaisemminkin tällä kaudella. Tämä oli nyt varmaan neljäs kerta, kun niiden kanssa pelattiin vastakkain. Ja ykköskenttä on vaarallinen, mutta sielläkin ilmeisesti jonkun verran pikkusairasteluita ollut taustalla, niin ne ei ihan niin vaarallisia sitten kuitenkaan tänään ollut siinä, varsinkaan pelin kahdessa ekassa erässä, kun peli ratkottiin. Ykköskentälle 4 maalia TPS 5. Joo, se on ihan tunnettua TPS, että niiden ykkönen on se, joka niillä tehoja tekee ja niiden pitääkin tehdä tietysti tehoja, mutta niin tänään ne tehot sit, mitä tuli, ne tuli tuohon viimeiseen erään pari maalin muodossa ja käytännössä peli oli siinä kohtaa jo ohitteet. Mitä sanoo vastustajasta Roosa Salmela? Aika samantyyppinen oli vastustaja kuin viime kerran, kun pelattiin niitä vastaan, että tosiaan ykköskenttä on kyllä tosi vahva. Entä mikä oli parasta KV:n pelissä? Ehkä semmoinen rentous ja se, että saatiin tehtyä niin kuin maaleja nyt sitten vastustajan päähän. Maaleja on tullut ihan kivasti viime peleissä. Joo, nyt saatiin siinä oli muutama peli oli vähän vaikeeta, että jäätiin aika pieniin lukemiin, mutta nyt on kyllä sujunut. Mitä parannetaan? Ainakin omaa päätä, että siinä tuli muutama vähän turha maali sitten, että varsinkin se maalin edus pelaaminen, niin sitä pitää vielä parantaa. Tämä ottelun kulku oli ehkä sellainen, että KV oli erittäin vahva alussa ja loppua kohti TPS pääsi paremmin peliin mukaan, mutta etumatka riitti. Joo, siinä on tietysti aina haasteellista pelata sitten johtoasemassa, mutta mun mielestä me hoidettiin se ihan ok. Ensimmäinen erä 0-3. Oltiin selkeästi parempia joka osa-alueella ja 3 maalia pystyttiin tekemään ja sitä kautta sitten turvalliseen johtoon päästiin. Että se oli ihan onnistunut erä meiltä. Toinen erä 3-5. Eikös tässä erässä ollut sitten se 5-minuuttinenkin, joka 5 minuutin jäähy TPS:lle, joka viime hetkellä tuotti onnistumisen. Tosin se tuotti myös alivoimamaalin TPS:lle. Joo, toinen erä sitten taas ehkä 5-minuuttinen sekoittaa pikkusen sitä erää, mutta kyllä niin kuin meillä ei ihan riittävästi paikkoja olisi ollut siinä YV:llä tehdä useampikin maali, mutta tänään yksi maali tehtiin ja yksi päästettiin YV:lle. Totta kai se tulevissa peleissä pitää olla parempaa sitten. Ja päätöserä TPS:lle 2-1. Joo, no se oli, niin kuin mä sanoin aikaisemmin, että peli oli taputeltu jo 2 erään ja se käytännössä oli vaan, pelattiin se 20 minuuttia pois sieltä. Totta kai sitten taas vastedes, niin peleissä ei saa päästä kaveriin noinkaan lähelle sitten lopussa, jos me johdetaan. Et kyllä se pitää niinku päästä naulaamaan jo aikaisemmin se peli loppuun. 1-2. Kumpi parempi milläkin osa-alueella? Puolustus- ja maalivahtipeli? 2. Hyökkäys? 2. Viimeistelyn tehokkuus? 2. Fysiikka? Risti. 2. Henkien taisto? 2. Kaksinkamppailut? 2. Pallonhallinta? 1. Risti. Yrittelijäisyys? 2. Toivottavasti saatiin selvää, koska samaan aikaan kuluttaja täällä 1-2. No mikä fiilis jäi päällimmäisenä ottelun tuoksinasta? Ihan luottavainen, että nyt jännetään, että kuka tulee sitten vastaan puolivälierissä ja jatketaan siitä. Kuinka tärkeä se nelostila olisi? Totta kai olisi aina hyvä niin kuin päästä kotoa aloittamaan, mutta katsotaan, ei ole enää omissa käsissä. Ottelun tähdet. Kultaa. Roosa Salmela. Hopeaa. Mia Wallenius. Pronssia. Ja Anette Knutinen. Seuraava peli on sitten puolivälierissä. Tosiaan vastustajaa ei vielä tiedetä.
ja ei tiedetä sitäkään, aloitetaanko kotona vai vieraissa, eli onko nelos- vai vitostila. Mutta ensi viikonloppuna ne koittavat. Millä mielellä, Roosa? Tosi odottava, sillä että koitan saada hyvä viikko tuohon alle, niin kiva sitten lähteä viikonloppuna pelaamaan. Onko mitään vastustajasuosikkia? Ei vaan oikeastaan, kyllä ihan kuka vaan sieltä tulee, niin aika kovia joukkueita on tulossa. On ihan samanlaisia vastustajia, kuka sieltä vaan tulee. Kyllä me ollaan valmiita, kun ensi viikonloppuna ne pelit alkaa. Niin. Onko vielä joitakin kortteja, joita on paljastamatta kohti pudotuspelejä? Aina niitä pitää tässä kohtaa kautta olla vielä. Takataskus muutamia.